tervetuloa minunkin puolesta tosiaan ja ainakin Antti Aunion Oulusta ja meillä on niin tuossa lyhyesti sellainen, miten tulin tähän mukaan, oli, että mä kuulin tästä Imbrani terveyshaitoista, mitä oli ihmiset voinut kokemaan ja lähdettiin sitten miettimään sitä, että miten tätä voidaan tutkia ja kerätä siitä sitten tietoa ja lähdettiin kehittämään sen mittalaitetta. Se tapahtui 2016 keväällä, kesäaikaan meillä oli jo mittalaite valmiina ja sitten Ilpo sai vähän vihiä ja tiesi sitä hankkeesta ja sitten sitä kautta tuli tämä yhteistyö perussuomalaisten kanssa. Ja me lähdettiin sitten esittämään tällaista pilottitutkimusta, että miten tämä ilmiö lähdetään selvittämään tällä mittaamalla ja sitten samalla että tehdään niin pilottimaisesti kysely ja katsotaan, että löydetäänkö me yhteyttä sen infraaneen esiintyvyydelle ja sitten ihmisten kokemien oireiden kanssa. Ja sitä tosiaan esitettiin sitä tutkimussuunnitelmaa silloin sosiaali- ja terveysministeriö ja se ei silloin lähtenyt vetämään, mutta me joka tapauksessa päätettiin, että toteutetaan, kun meillä oli siihen kaluston valmiina ja lähdettiin toteuttamaan. Ja, eli se alkoi silloin 2017 tammikuussa. Ja se oli pääsääntöisesti alue oli Siikajoella. Mä oon tässä kerännyt esityksiä useista kohteista paikoista, missä ollaan pidetty esitystä. Ja tässä nyt on ollut rahoittajana ja mahdollistajana tälle tutkimukselle ylipäätään, että se on pystytty toteuttamaan. Siinä on ollut lukuisia yksityishenkilöitä. Sitten siinä on ollut tulevan kansalaisen, myös Suomen ympäristöterveysjärjestöllä on ollut yhtenä ja perussuomalaiset. Kiitoksia kaikille näille, jotka on tähän pystynyt auttamaan tämän, mahdollistamaan tämän aineiston keräämisen. Mä nyt tässä esityksessä meille käytiin näitä niin kuin meidän, mitä infraa, niin Marianna esityksessä tulee huomattavasti tarkemmin, niin käydään nämä sitten siellä läpi tarkemmin nämä määritelmät, mitä infraa on. Ja, mutta tuosta tämä viimeinen bulletti, mikä niin kuin on eroavaisuus nyt tästä infraäänestä, kun tässä nyt alkuun se oli, että väitettä, että se infraääni on samanlaista kuin kaupungissa tai tuulessa, niin se mikä tästä poikkeaa niin on tuulivoiman infraääni, niin se on sykemäistä ja se on jaksollinen luonto. Ja luonnon infraääni on enemmän kohinaa ja sellaista, joka näkyy sitten näissä esityksissä myöhemmin. Ja miten se muodostuu tuulivoimassa aiheuttamien lapa ohittaa sen tuulivoiman rungon ja peräkkäisten lapojen väliin, niin kun aiheuttaa sen perustaajuuden. Esimerkiksi 0,6 hertsiä, niin kun se lapa ohittaa sen ja seuraava lapa sitten ohittaa taas se rungon. Ja tästä luonteesta, koska se on erittäin pulssimainen ja nopea ilmiö, sitä aiheutuu taas se, että siitä syntyy harmonisia komponentteja. Ja tässä niin kuin näkyy tyypillinen spektrogrammi. Tämä on se perustaajuus, millä se tuulivoima pyörii. Eli niin kuin lyhyesti, tässä on vaakakselilla on tässä nyt taajuus, tuossa 0,6 hertsiä. Ja sitten sen harmoniset näkyy täällä, voimakkaat harmoniset. Ja yleensä mitä lähempänä sitten ja voimakkaampi, sitä enemmän harmonisia muodostuu. Täällä on niin kuin lähellä 5 hertsiä, sitten tuo 8 hertsiä. Ja pystyakselissa tässä on nyt aika, eli tässä on koko vuorokausi aamujen tunneilta myöhään niin iltaan asti sitten. Niin on ainakin mitattu koko vuorokauden mittaisena. Mittaisena jaksona näitä. Ja se meidän tutkimuksen ajatuksena oli se, että
kun välillä siellä on tauko, että siellä ei ole myllyt ei pyöri ja sitten sieltä ei muodostukaan tätä infraääntä, niin millä lailla ihmisten kokemat oireet ajallisesti korreloivat tämän infraääneen esiintyvyyden kanssa? Eli siinä tarvittiin oirepäiväkirjoja sitten, joilla kerättiin sitä tietoa. Tuossa sitten näkyy tuo, mikä ero on luonnon infraäänen ja tuulivoimaa korkeamman infraäänen. Tässä on luonnon aiheuttamaa, nyt on ollut, tässä kohtaa on ollut matala tuuli ollut voimakas maanpinnan. Ja silloin se on tällaista kohinamaista, siellä ei ole mitään jaksollisia. Ja tuossa näkyykin, että se osittain peittää sitten tuo tuulivoimalan aiheuttamat jaksolliset kohdat, eli se jää sinne kohinan alueesta. Ja se, mitä kun lähtökohtaisesti ei tiedetä vielä, että mitkä on tuulivoimalla aiheuttamat infraäänen pitkäaikaisvaikutukset terveyteen. Jos niin lyhyesti vaan että minkä tyyppisiä oireita on ollut näissä meidän tutkimuksissa olleilla henkilöillä, että me on kerätty sitä aineistoa tässä pilotissa. On ollut tämä matalataajuinen tinnitys, osalla menee korvat lukkoon. Sitten on näitä sydänoireita, sykkeen nousuoireita, eri kaltaisia oireita, pääkipua ja migreeniä. Sitten näitä uniongelmia sitten eläilyjä. Osalla sitten on ollut näitä tasapainohuumausia ja pahoinvointia kaltaisia oireita. Ja näitä nyt on kerätty sitten näissä päiväkirjoissa. Meillä on nyt noin 40 henkilön terveysdata. Jotain ei ole käsitelty. Sitten tuommoinen niin huomio vaan tuossa, että tämä taajuusalue on aika lähellä tätä meidän syketaajuusalueita, että samalla alueella meidän syke toimii ja sitä kautta en ole asiantuntija tässä, mutta voisi olla mielenkiintoinen tutkija niin autonomisen hermoston vasteita varmaan jollekin tutkijalle. Eli tässä on niin tiivistettynä näitä, että onko näillä yhteyttä. Se ei tiedetä ennen kuin on ollut, se data on analysoitu. Ja yleensäkin näissä terveystutkimuksissa datan määrä pitää olla aika suuri, että pystytään näkemään sieltä niin tilastollisesti se, miten merkittävä yhteys ja millä lailla se on. Ja sitten nämä pitkäaikaisaltistumat sitten. Marianne sitten pystyy niistä kertomaan sitten enemmän mitä muissa tutkimuksissa. Sitten tuo aina kysymys, että kuinka iso osa väestöstä se saa näitä oireita ja millä aikajänteellä. Ja ihmistutkimuksessa aina sitten mukana se muutkin tekijät siinä, että sen takia vaaditaan paljon sitä materiaalia siinä tutkimusaineistoon. Tuossa on vielä tuo tutkimuksen pääpointti, että kerätään riittävältä pitkältä ajalta dataa ja niitä oireita ja sitten pystytään tilastollisesti sitä analysoimaan, että löytyykö sieltä syy. Tämä esitys oli Ilmajoilta, jossa oltiin erittäin aktiivisia ilmajoittiset ja ne halusi tietää, miten nykyisessä ympäristössä näkyy tuulivoimaiden infraääni ja siinä oli yksi hanke siinä tulossa ja tätä kautta me halusimme 8 mittarilla selvittää eri etäisyyksissä 1-20 kilometrin voimakasta oli nämä mittaukset. Tuossa kartalla sitten vähän eri näkyy niitä voima-alueita ja sitten noin suurin piirtein, missä suurin piirtein se mittari näissäkin oli. Eli vähässä kyrössä oli yksi mittari ja sitten oli tämä ilma, jolla vähän hajautettiin tuota mittareiden paikkoja sitten.
tässä nyt kootusti sitten, että mitä siellä näkyy? Tässä nyt on, nähdään niin kaikki mittarit yhtä aikaa, että samanaikaisesti. Ja osassa siellä tulee niin kuin useammaltakin alueella sitten tulee data, että lähdetään tarkemmin näitä tutkimaan. Esimerkiksi tässä niin näkyy sillä lailla, että tuolla ylhäällä keskellä siellä ei juurikaan ole mitään. Itse asiassa tuo oli sillä lailla, että 220 hertsin kaistalta nämä muut on 50 hertsin kaistalta, 5 hertsin kaistalta. Ja siinä niin kuin haluttiin vaan näyttää se, että siellä ei ole mitään muuta kuin oikeasti siellä matalataajuisessa alle 5 hertsin signaalien näköisessä. Mitä näissä tutkimuksissa, mitä me ollaan tehty eri puolilla Suomea nyt, on niin havaittu, on, että infraääni esiintyminen riippuu enemmän tuulen suunnasta, eikä niinkään etäisyydestä. Eli me ollaan pystytty 10 kilometrin kaupungilla yli 100 kilometrin päästä mittaamaan tuulivoimalta päällä, että sen erottuu hyvin ja etenee pitkiä matkoja. Eli se levinneisyys on aika valtava sitten, joka on ollut todella mielenkiintoinen. Ja näiden niin mittauksia, mitä me nyt ollaan tehty sitten eri puolilla Suomea, niin pystytään sanomaan, että tämä ilmiö tulee näkymään lähes koko Suomessa muutaman vuoden sisään, jos ei ole näytänyt. Tuossa on itse asiassa semmoinen dialo. Kuva, missä näkyy, jos joku epäilee, että näin joku tuulivoimasta, niin tämä nyt sattuu olemaan siipeillä mittaisessa samanaikaisesti tehtiin muutama melun mittaamista. Eli täällä, tuossa tuo ykköskohta, tuossa tuo väliviivi, niin tässä näkyy eri etäisyyksillä. Noin, nämä ei ole niin tarkkoja etäisyyksillä. Näkyy, miten tuulivoimat sammuu, se näkyy meidän spektrogrammeissa täällä. Ja sitten tuossa kakkoudessa kakkoinen taas on sammutettu, noin se on mitattu sitten välillä, koska nykykäytäntö ja nykyasetukset on asettaa vain huutavalle äänelle niin kuin rajat, desibelirajat. Ja me pystyttiin sitten näkemään näissä, että tuossa tämä on niin sitten vielä lumiota tämä 14 kilometrin päässä, mutta se näkyy myös Oulussa 32 kilometrin päässä, kun siikäällä on myynyt saanut taas lähteä. Otetaan sitten. Minun tässä oikeastaan... Ei nyt! Ei yhtään! Tässä näkyy se pulssimainen... Joo. Otetaan sitten tämä esitys. Anna hänen puhua. Tällä pystyttiin niin näyttämään se, että se on juuri se siipeilman myytyjen alueelta tuleva signaali. Ja, eli kiistaton näyttö siitä, mistä se nämä signaalit tulee. Sitten tuossa ihan lyhyesti vaan näistä mittaus- ja tuloksista. Sellaista tyypillisistä oireista, mitä tuossa aikaisemminkin mainitin. Ja sitten näissä lähialueilla, joissa noin 2 kilometrin säteellä, niin se on, ei ollut juurikaan merkitystä, mistä suunnasta tuuli, niin se oli aina mitattavissa. Ja semmoinen silmämääräinen arvio, että mä en ole tutkija, en ole lähtenyt sitä dataa analysoimaan, koska tiedän, että siinä on iso työ, ja mä mieluummin annan sen tutkija käyttöön. Niin. Että siellä, missä tämä infraan tuulivoima tuottama infraat esiintyy runsaasti, niin ihmisten oireiden esiintyvyys ja vakavuus oli suuri. Muuta ei pysty sanomaan. Ja kuten tuossa aikaisemmin mainittiin, niin ennen tunnollista tilastollista analyysiä, niin ei voi mennä sanomaan tieteellistä johtopäätöstä näistä vielä. Toinen esitys, jos tämä käy niin lyhyesti.
tehdessä se vartiminen alue. Eli tuo renkaan, iso renkaan sisällä oli kaikki. Ja varsinaisesti tuollainen terveysseuran tutkimus me ollaan pyritty rajoittumaan tuon 10 kilometrin säteen. Mutta niin mittaukselle suoritettiin, että meillä oli, niin, oli Tupoksessa, Lumijoella, Oulussa mittaa myös. Ja, niin, meillä oli tässä nyt kymmenkunta mittaria samanaikaisesti. Tässä sitten eri etäisyyksillä, miten se näkyy. Tässä on lähialueella, jos katsoo tässä nyt on noin puolentoista kilsasta 2 kilometrin. Näillä ei niin juurikaan eroa ole siinä infraäänen päässä. Tuossa sitten näkyy lähinnä, niin kuin, jos niin maatuuli tai sitten jostain asumisesta, pesukoneesta ja muista tulevia häiriöitä. Ja tässä on sitten taas samana päivänä Lumijoelle ja täällähän näkyy nämä. Tämä on nyt just se päivä, missä tässä on pysäytykset. Pysäytykset näkyvät. Tässä talossa oli vähän enemmän viestittävissä näkyvyyttä. Myös nyt häiriötä, mutta myös päivällä oli tuulinen päivä sitten. Nämä kohdat, missä näkyy, kun tuli sininen raita, niin siellä on käytännössä häiriöitä, niin se sitten sotkee tuota mittausta. Sitten vielä lyhyesti yhdestä esityksestä, mikä oli tuolla Helsingissä. Kansalaisjärjestyksen teettämä kustantama mittaukset. Siellä meillä oli sitten todella laajalta alueelta. Siinä oli Seinäjoki, Siikajoki. Sitten oli Vihanti, Ilmajoki, Kurikko, Pori. Ja tuossa nyt on lähinnä vaan piirretty, se on tuolla ympyrän sisäpuolella se mittauspaikka. Tuossa, eli meillä on niin kuin hyvin laajat alueet, mitattu niitä ympäri Suomea ja samalla lailla se näkyy kaikkialla eri etäisyyksillä. Ja, jos se on tuulen alapuolella, niin se näkyy sitten todella kauheaksi. Ja näissä mittauksissa oli just se, että meillä oli alun perin ajatus, että vain se kuukausi riittää siinä, mutta sitten kun esimerkiksi Siikarolla mitattiin, niin huomattiin, että siellä oli päiviä, että se on jatkuvasti. Ja nyt sitten kun eri vuoden aikoina se tuulen suunta muuttuu Suomessakin ja samalla se tuulisuus, niin huomattiin, että se on järkevämpää ottaa sitten pitempiä aikoja. Että nähdään sitten, että siellä tulee hetkellisesti, että siellä ei tuule ollenkaan siellä infraäntä ja taas sitten toisena jaksona sitä hyvinkin runsaasti siellä. Tässä näkyy, missä meillä on 10 mittaria, kaikki samanlaisia. Ne on mitattu meillä kotoa Oulussa, Tarvantiellä. Sielläkin näkyy näitä tuulivoimat. Näistä nyt todennäköistä on, että ne tulee Siikajoelta, mutta siinä on lähempänäkin voimaloita sitten ollut kanssa. Mutta se, että kaikki näyttää täysin samaa. Tässä keskimmäisessä hyvin näkyy tuossa oikeassa kyläreunassa junan kulkeminen, että siellä on hyvä markkeri, että juna meni ohi sitten. Menee aina kellolle ja sanoo, että se on siinä vähän puolen kilometrin päässä meni juna. Sitten tässä sitten tämä sama mittaus. Mittaus kentältä eri kohteissa, missä nämä on ollut. Ja tässä nähdään tosiaan samankaltaisia. Siellä on tämä infraäänien
esiintyvyys sitten näissä eri kohteissa. Tässä sitten näitä oikeastaan saman kertomuksessa. Onko mitään tähän esitykseen